äidin kasvimaalla, raparperin alla, sammakolla koti oli kultainen. Vilpas lehti katto, alla multa matto, hirsi seinä vihreä ja punainen. Hämärää vihreää, sammakon mielest on viihtyisää. Emmä syödä kuumaa, sammakko se tuumaa, raparperilehden alla hymyillen. Hei, nyt tuli äiti. Keitetään sitten raparperipuuroa. Äiti puuron laittoi, raparperin taittoi, seinähirret rusahtaen katkeaa. Sammakko se loikki, pihanurmen poikki, viinimarja pensaan alle katoaa. Ai ai hyi, säikähtyi, äiti ja kirkaisten perääntyi. Yksi varsi jäikin, hyvähän on näinkin, sammakko se päivän varjon siitä saa. Niin. Sammakko sai siitä viimeisestä lehdestä hyvän päivän varjo. Hyvä niin. Ja raparperi. Se on muuten ihanaa herkkua. Ootkos maistanut raparperikiisseliä tai raparperipuuraa tai raparperipiirakkaa? Me taidetaankin lähteä nyt sammakon kanssa raparperia keräämään ja siitä jotain leipomaan, eiköhän? Laulellaan taas, kun tavataan. Moi moi! Mitäs tehtäisiin?